LAN-reportaasi täällä Ville V. LANelta. Meillä on täällä aika paljon jengiä. Ja hyvä kasa. Fanit ovat onnistuneet yli odotusten. Tuossa on meidän konsolinurkkaus. Meidän konsolimiehet. Halo, kuuleeko JP? Vilin mielestä ei hauskaa hävitä Lollissa. Vilin mielestä on ei niin hauskaa hävitä Lollissa. Kello on 9 illalla ja ammatillinen ohjaajamme Tommi Hilli on edelleen paikan päällä. Projektipäällikkö näyttää. Täällä lähenee yö yhtä ja vielä ollaan hereillä. Eli pistää CS ja kaikki pelaa mitä pelaa. Jaksaa. Mä myönnän olevani vanha ja lähteväni kotiin nukkumaan. LANit, päivä 2. Käynnistyneet. Väsymystila. Ei juurikaan. Paninit on mennyt aika hyvin kaupaksi. Melkein kaikki tuotteet on loppuun myyty. LANit ovat kaikin puolin erittäin onnistuneet. Meille tuli pieni muuten probleema tässä, kun samoin päin tyypit tuossa näyttöjen kanssa, että ollaan kohta vastakkain CS. Miten me ratkaistaan tää, että ne ei näe niinku toisten näyttöjä, kun toinen tiimi näkee edessä olevien näytöt. Me päättiin tehdä tämmönen pressujärjestelmä, mikä pistetään kiinni semmoseen naulakkoon. Ei oo askartelee ja niitäkin tulee kahteelta. Servi tulee paikalleen. Tähän kohtaan näkyvyys estetty. Viimeinen ilta, CS-finaali. Mistä on fiilikset? Ketkä täällä pelaa? Kello on kohta 5. LANilla viimeisenä yönä. Tässä on Johan. Katsomo on heikentänyt kannatustaan. Ihmiset kuvat. Millä meiningillä? Kuka koodaa? Wheelchair ja muuttus. Olen väsynyt. Oletko sinä väsynyt? Onko Jesse väsynyt? Mitäs Johan? Oletko Johan väsynyt? Johankin on väsynyt. Fanit ovat kaikin puolin erittäin onnistuneet. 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 Fanit ovat kaikin puolin erittäin onnistuneet.